20.2. Kello 14.00. Piti tulla Vekar kiusatut dokkari. Missä vitus se on? Me tarvitaan joku, jonka kanssa kuvata tää video. Joten aion pysäyttää seuraavan ohikulkijan ja kuvata sen kanssa tän videon. Joten... Moi, mä oon Wasabi. Mut pysäytettiin juuri tiellä. Mä en tiedä kuka tää kameran takana on. Se sanoi, että mun pitää auttaa sitä etsiä joku Vekar kiusatut dokkari, saatana. Auttakaa, mut on kidnappattu. Vittu turpa kiinni tai tulee turpa. Mitä vittu on Vekara? Miten me löydetään kiusatut? Eiks sä vittu tiedä? Vekara! YouTube-sensaatiota! Kautta vahvella kun näisten nänneen, haistan Vekaran märän pillin. Mitä vittua? Meidän pitää päästä tuonne, että me voimme löytää Vekaran kiusatut dokkari. Äijä, täällä on portti. Jumalauta. Mitä? Kalojuusi. Rainplastereita. Meidän pitää maistaa, varmistaa, että se on Vekara. Vekara on ollut täällä ihan varmasti. Katso Juusu, Vekaraan liittyviä asioita. Hyvä perse. Vittu. Se oli satasen kello ihan vaihtuvaa. Emojei. Pitkät spinnereitä. Emojeita. Vitun kallis kello. Jumalauta. Nähän liittyy 100% Vekaraan. Vekara ja kiusatut dokkari on ollut täällä. Vittu. Mutta mihin jatkamme etsimään kiusatut dokkaria? Mä haistan jotain. Haju tulee tuolta päin. Kato. Vekara on ollut täällä. Haju tulee täältä. Vittu.